tehdä sitä nimenomaisesti. Pise ja ABS muuttuu metsäteollisuuden raaka-ainehiksi sekä sivuvirroiksi. Kyllähän vaan, eli suomeksi sanottuna puusta kumoon luontoa kunnioittain. Toimintaa säätelee myöskin seuraavat standardit. Kyllähän ne säätelee yhtä sun toista, mutta eipähän vielä hötkytä sinne asti. Katoppa, nämä tuli nyt varta vasten meitä katsomaan, niin pitäisikö se mennä itse asiaan? Se on terve. Minä olen Kimmo. Ja minäkin olen Kimmo. Ja me ollaan töissä motoajolla. Motoajo on metsäkoneurakointia harjoittava perheyritys. Toimimme pääsääntöisesti Itä-Suomessa, mutta toimintamme ulottuu Kainuun rajalta aina Suomenlahteen saakka. Työllistämme yli 100 henkilöä ja meille työntekijä edustaa rojaliteettia. Eli työntekijä on kingi. Ja kaikessa mennään turvallisuus edellä. Tarjotaan joustavaa palkkausta sekä hyviä etuja. Motoajo-kronikka alkaa 1950-luvulta. Uuno Puoskari aloitti pienimuotoisen urakoinnin vanhemmat poikansa apurinaan. Vuosikymmenten ja sukupolvien saatossa tekniikka kehittyi siinä missä tekijätkin. Maltillisen kasvun avulla on päästy noin 40 hakkuuketjun kokoluokkaan ja harjoitamme kokonaisvaltaista palveluliiketoimintaa. Se meinaa sitä, että talon sisältä löytyy hakkuu- ja kuljetuskoneiden lisäksi myös kaivinkoneet, työnjohto, oma huoltoketju metsään saakka sekä omat kuljetusautot. Nimenomaisina eksplisiittisinä arvoinamme ovat innovatiivisuus, asiakaslähtöisyys ja vastuullisuus. Eikö ei kukaan taputa? Kimmo siis tarkoittaa sitä, ettei kangistuta kaavoihin, vaikka talolla on pitkä historia. Aina etsitään uusia työtapoja. Asiakasta kuunnellaan ja etsitään uusia lisäarvoa tuottavia toimintamalleja. Meillä on kanssa laatujärjestelmä sekä sertifikaatti. Joo, meillä on ollut ne jo vuosikymmeniä. Vastuullisuus taas meinaa sitä, että luonnosta pidetään omassa toiminnassa huolta. Metsäluonnon monimuotoisuus otetaan aina toiminnassa huomioon. Vastuullisuus meinaa myös sitä, että työntekijästä pidetään huoli. Nämä tekijät ovat kokeneita ammattilaisia. Henkilöstöä myös koulutetaan jatkuvasti ja työturvallisuutta tarkastellaan sekä kehitetään säännöllisesti. Työntekijäetumme ovat nimenomaisesti kattavat. Vapaaehtoinen terveysvakuutus, jokaiselle oma työauto työmaaliikenteeseen, puhelinetu, liikunta- ja kulttuuriseteli, kannustepalkkaus, ateriakorvaus sekä moninaiset henkilökohtan karkelot matkuaallisenne nimenomaisesti näin. Näin on tosi, ja ei näitä työkoneitakaan kyllä käy haukkuminen. Meiltä löytyy oma huolto- ja pesuhalli, ja sieltä tulee korjaajat metsään asti laittamaan pelit kuntoon. Niin ei ehdi kuljettaja kovin monta ärräpäätä päästelemään. Motoajo Oy, metsäurakoinnin ammattilaiset.